Oho. Mähän on... Siinä on muumitalo. Siinä on muumipeikko paas. Ja nipsu paas. Ja myy pikku myy pääs. Hemuli paas. Tuutikki paas. Muumipappa paas. Trontti Edward paas. Muumipappa ja nuuskamuikkunen paas. Haisuli paas ja poliisimestari tai mikä nainen on paas. Muumimamma paas ja pikku myy paas. Muumipeikko ja myy pääs. Ja muumitalo paas. Siinä on nipsu ja niiskuneiti ja muumipeikko ja myy. Ja tuollakin on pikku myy ja muumipeikko. Pikku myy, niiskuneet ja muumi peikko paas ja hanipsu paas. Siinä on nuuskamuikkunen paas. Sitten on viljonkkaan lapsineen paas. Siinä on pikku myy kaatamassa jotain kahvia paas. Talvi paas, pikku myy ja nipsu paas. Siinä on muumien luoja paas. Sitten siinä on ketä asuu muumeilla. Noita ja Aliisa, Mörkö, Pikkumyy, Muumimamma, Niisku, Haisuli, Poliisi, Mestari, Muumipappa, Muumipeikko, Nuuska Muikkunen, Tuutikki, Trontti Edward, Näkymättömät päästäiset, Teatterirotta Emma, Nipsu, Viljonka, Lapsineen, Niiskuneiti, Hosuli, Hattivatti ja Hemuli. Ai siinä se oli paas. Sitten on minulla tämmönen erään nuoren muumin seikkailu paas. Että näin.